tyttöjä riittää. Miljardeja onneksi maailmassa. Joo, kaikki eivät ole Kennedyin ihastuneita. Mutta ainakin tällä hetkellä kaksi tytärtä, ei siis omia tyttäriä, niin ovat kiinnostuneita Suomen Kennedystä jollain tavalla. En tiedä millä tavalla. Toinen Instagramista ottaa yhteyttä ja Instagramista löytämäni tyttö ottaa hän coachin kautta yhteyttä samaan aikaan. Kumpaakaan tyttöön en ota nytten yhdyntää. Jotenka minä täällä vaan rauhassa, yksinäisyydessä, pimeässä. Pimeän taivaan valoisa poika. Minähän olen aurinkopoika Twitterissä, niin kuin sinä tiedät, Twitter-ihminen. Minähän olen Twitterissä varmaan eniten sadoista miljoonista, joita siellä Twitterissä seikkailee. Mutta Kennedyltä on vain hän yksi ainoa, siis todellakin maailmassa Suomen Kennedy. John F. Kennedy oli myös ainoa maailmassa. Ja näin voi sanoa hänen pikkuveljensä Robert Jr. Kennedy. Mutta tänään se TikTokin lähtöpäivä jättää kuitenkin jälkensä TikTokiin niin kauan kuin TikTok on elossa. Tiedä häntä. Tiedätkö sinä, ukko? Sano, että sen aika näyttää, miten kauan TikTok on elossa. Tuskin, tai maybe, ehkä TikTok tekee itsemurhaa, hidasta itsemurhaa jatkuvasti, jos se jatkossa kohtelee muitakin ihmisiä samalla lailla kuin on kohdellut koko ajan Suomen Kennedyä. Suomen Kennedy tuli kaverina TikTokiin, vihamiehenä hän lähtee. Me emme tule ikinä olemaan kavereita keskenämme. Te menetitte hyvän brändin. Minä olen brändi nykyään maailmassa. Suomen Kennedy on brändi some maailmassa. TikTok. Sitä te ette ymmärtäneet. Minuun on ottanut jo aikaisemmin ja tulee ottamaan yritykset yhteyttä, koska minä olen hyvä brändi. Se voi olla jopa yritykselle hyvä, kun Suomen Kennedy sanoo, tämä on hyvä yritys. Kennedy rakastaa tätä yritystä. Ja Kennedy sanoo painavan sanan vain silloin, jos hän itse tietää, tämä yritys ansaitsee Kennedyn arvostuksen. Näin. Jotenka tällä naamalla mennään, tykkää tytöt tai tykkää. Siis kukaanhan ei voi olla tykkäämättä. Ei kukaan paitsi TikTok.